Joo. Tuli käytyy Prismassa, saatana. Tuli taas Laslon normi tuuri ja ihan turha reissu sen pankkitunnuksien saamisen kanssa. Olisi pitänyt ajokortti olla ihan... Sitä ei olisi saanut laminoida, kun mulla on vanha kortti käytössä. Siinä on omat laittamat teipit päällä, ei kelvannu. Että voi jumalauta, ei voi muuta sanoa taas kuin, että haistakaa vittu. Ei kelvannu. Ja eihän mulla se uutta korttia saatana mukana ollut tietenkään. Että voi vittu, kyllä on ihan perseestä saatana. Kun ei kelpaa vanhat normiajokortit saatana. Ei vittu mä sano. Haistako pitkän vitun koko S-pankki saatana. No, tulihan tuolta saatana halpaa Karjalaa haettua laatikkoja. Näin. Halpaa Karjalaa tarttu saatana ja yksi limupullo. Kyllä täytyy sanoa, että ei voi muuta sanoa. Ihan turhaa tuli taas lähettyä Lahteen, saatana. Pensaa kuluttaa tässäkin, perkele. Kyllä on siis vittu, mä sanon, tää on nykypäivän touhut on ihan perseestä taas saatu. Ei vittu. Jos se jumalauta on poliisille kelvannut toi kortti, niin miksei se kelpaa saatana joku helvetin S-pankki, saatana. On tarkkaa, jumalauta. Mä eihän totta ois arvannu. Olis pitänyt olla se uusi pankkikortin koko ajokortti mukana, niin olis varmaan onnistunut. Ei väkisi. Eihän siinä mitään. Vittu, turhaa tuli nyt ajeltua tänne saakka. Taas joutuu valittaa, köyhä perkele. Ei siinä mitään. Käydään vielä Nastola S-Marketissa ja kävisikö Tokmannilkin tuhlaamassa viimeiset killinkit. Ei kaikki passa, satain on rahaa. Tai ei enää oma. 31 euroa meni tonne. Joo. Mutta hyvää uutta vuotta vaan, saatana. On se vittu, mä sanon. Ymmärtää sen toisaalta, mutta täytyy ruveta vissiin kantaa sit. Enkä rupe perkele. Sit taas vitut taas hukkaat saatana uuden ajokortin johkuun vahingossa. Maksat taas siitäkin sitten uudesta perkele. Tää voi vittu, mä sanon. On toikin apteekkiin kelvannut postiin ja ihan mihkä vaan, mutta ei vittu tonneen kelvannut vanha. Pahvinen ajokortti, mikä on muovilla vähän laminoitu. Ei vittu, mä sanon. Ei siitä sen enempää. Ilma on kuin morsian. Ilma on kuin morsian. Oikein raketin ampumiskeli nyt. Ihan tyypillinen. Monena vuonna on ollut ihan samanlainen. Pilvinen harmaa. Toinen tupakka menos onhan paha. Pakko vetää, rupes niin vituttaa, saatana. Ei, hymyä huuleen. Hymyä huuleen. Nyt mennään tänne. Ei ole täällä saatanan isossa kaupungissa yhtään ylimääräistä. Nää valot, niin vittu, näitä valojakin on vielä miljoona tässä matkalla. Ei perkele, ei voi muuta ihmiset sanoa.
Ei se nyt sit onnistunut, niin se ei onnistunut. Ihan tyypillistä. Laslon tuurio. Eihän tot nyt tullut ajateltua taas, ettei kelpa vanha ajokortti perkele. Vaihtukaa valot jo meille, vaihtukaa valot meille Moskovan. Autokin lähti taas siinä, että lähti käyntiin, antoi sahoittaa niin saatanasti tossa lämpösen häntiä. Tyyppivika. Nyt käydään Nastolassa vielä ja sitten lähdetään ottaa aamunavaus Karjala. Ihmiset, Karjala pelastaa. Karjala auttaa ahdistukseen. Vittu, tuo kytkinkin kohta pamahtaa vissiin tästä autosta. Laslo ei tykkää ajalla enää autolla ylimääräisiä saattaa. Varsinkaan kaupungissa, kun joutuu pysäyttelemään vähän väliä. Onkos toi tutun näköinen auto? Onkohan tätinmiehen auto? Ei se noin kovaa ja saman näköinen. Joo, tälleen kävi Laslolle tää reissu taas. Turhan kalliiksi tuli. Bensaa kuluu nyt turhaa. Ja... mutta elämä on. Toivotaan, että pääsis tosta tammikuun jälkeen puuhastelemaan vaikka työpajalle. Saa siitäkin muutaman satasen enemmän rahaa, niin pärjää tässä paremmin. Ei tarvitse lainailla aina välillä rahaa. Näin se menee. Palkkatuki töihin! Se olisi sopivaa hommaa kyllä Laslolle. Pääsee vaikka kävellen periaatteessa. Ja sittenhän voisi rakentaa fillerin kuntoa polkis sillä. Sen verran lyhyt matkani. Ainoa vaan, että vittu se pyörävarastus vitti pitää mitään. Sieltä on kerran yksi risapyörä pöllitty. Sen puoleen. Tällaista se on ihmiset tämä touhu. Nastolaa kohden, sanoi Hilja Haahka. Saisihan tää ilma tästä vähän kirkastua, niin piristyis mielialakin varmaan taas. Olis hyvä lähteä vaikka tulille. Hyvä lämmin kelihän on kyllä, ei siinä mitään. Sen puoleen. Lämmin ilma. Kai se on mentävä autotalliin istumaan ja kuuntelemaan musiikkia, radioa ja... sinne ottamaan olutta. Nyt käydään ensin yhdessä paikassa päivä kahvilla. Tai kahvit tuli kyllä juotua tossa äsken. Aini apteekista voisi hakea somakkia varastoon. Antaskohan ne tuolla? Aino sen kerkii hakea myöhemmin. Ei tiedä, eikö ne ole sähköiset reseptit nykyään, eikö se ole, saa apteekista kuin apteekista haettua tavaraa. Pitäisiköhän Nastolan apteekissa käydä, missä siellä on apteekki, ei tuu mieleen. Joo, mutta jatketaan. Todiin.
S-Marketissa käyty ja lähdetään vittuun täältä. Tuli ostettua vähän ruokaa. Salaatti, tarpe, kastikkeita ja ikkuna vetää huuruu. Salaatti, kastikkeita tuli osteltua ja pieni kaali. Nyt riittää ostokset tälle päivälle. Pieni kaali tuli ostettua, pari porkkana pussukkaa, hyvää herkkua. Mitäs muuta? Uunilenkkiä kaksi kappaletta. Sitten niitä chilipähkinöitä muistin ostaa lisää. Loppunut. Mitäs muuta? Hyvä muisti Laslolla. Laslolla on hyvä muisti ihmisen. Walter-Mannin juustoa tuli ostettu. Perinteistä. Mitäs noihin ostoksiin on meni rahaa? 22 euroa vissiin, ettei paljon. Jäi vielä vähän tuhlattavaakin. Näin se menee. Mynttonit ja noin unohin ostaa, mut on niitä vielä tossa hätävarana, että nyt riittää tää pyörimiin täällä saatanan kaupoilla. Eli Laslo ei tykkää soppailla. Ai ai, ihmiset. Kyllä se tästä vielä jokskuin muuttuu tämä. Onhan sentään viikonloppu jo. Päästiin taas Kennosta välillä muualle käymään. Olihan siellä nyt saatana. Ihan sentään koko viikkoa jaksaa olla. Maanantaina, sunnuntaina taas näillä näkymin. Hei! Normaalna. Normaalna, ihmiset. Kyllä. Mutta harmaa on ilma. Oikein sellainen perinteinen talvinen keli. Ei pääse hiihtämäänkään, kun ei ole lunta. Ihan on, kun olis vappu tulossa. No ensi viikollahan lupas vissiin pakkas taas. Ei sen puoleen, tää olis just ihan sopiva talvikeli. Ihan sopiva talvikeli, kun ei vaan ole liian märkää. Muuten ei haittaa yhtään. Joo! Jatketaan taas. Tässä oli tällaista pientä turhaa ajelua taas tänään Laslolla. Hyvää päivänjatkoa.